Jes, eli aloitellaan päivää täällä Sorsapuiston lavalla ja täällä on meidän ensimmäisenä vierailijana Jaakko Melentiev. Teoksella on venäläinen peli ja haastelijan toimii Taru Kumaramoisio. Olkaa hyvä. Kiitos. Kiitos. No niin, mahtavaa, että on saatu Tampereen kirjafestarit käyntiin. Ja nyt olemme täällä thrillerin äärellä, eli aloitamme hyvin jännittävissä merkeissä. Eli Jaakko Melentiev on tehnyt dekkareita ja thrillereitä. Miten niitä nyt sitten erottaakaan toisistaan. Saat itse avata tässä, että miten haluat määritellä teoksiasi. Niitä on tullut 3 ennemmin tätä venäläistä peliä nimeltänsä Hukkuneet, Papinkosto ja Jos et valvo. Ja nyt vuorossa on sitten venäläinen peli. Mitä itse ajattelet tästä? Eli miten venäläinen peli eroaa aiemmista teoksistasi omasta mielestäsi? Mulla on vähän ajatuksia, mutta sä saat ensin avata. Ensin täytyy kiittää, että hienosti muistit kaikki aikaisemmat kirjani. Puntilappuhan ei ollut. Ei, mutta kyllä mä oikeastaan muistan. Joo. Itse asiassa niin tämä venäläinen peli eroaa aikaisemmista, eli ison asia on varmasti se, että ne aikaisemmat 3 kirjaa on ikään kuin samaa sarjaa, mistä mä nyt itse käytän nimeen Nortsa-sarja. Ja tässä on tämä ei ole sitä sarjaa, eli tässä on ihan uudet henkilöt ja tavallaan ihan uusi niin kuin, se niin kuin tausta ja maailma. Että tämä on tämmöinen oma itsenäinen teoksensa, joka kylläkin luultavasti tai on aloittamassa sitten omaa sarjaansa, mutta sillä tavalla eroaa aika selkeästi, että ihan uusi aikaisemmista kirjoista erillinen tarina. Kyllä näin on. Eli tämä 3 ensimmäistä niin tavallaan on hyvin tunnistettavasti jotenkin Jaakko Melentieviä. Eli niissä on tämmöinen samanlainen psykologinen jännitysote. Eli lähdetään niin kuin henkilöiden mielenmaiseman kautta niin kuin avaamaan murhamysteerejä. Ja se sama pätee tähänkin. Niin ensin kun itse aloin lukea tätä, niin luin sitä jotenkin tosi vahvasti jatkona niille sun koko Nortsa-sarjalle. Että hei, täällähän on niin kuin taas. Ja sitten mulle piti muistuttaa, että ai niin, eihän tässä ole Paula Korhosta, eikä täältä tule sitä Nortsan Kallea. Niin kuin, mutta että se on hyvin jollain tavalla samantyyliset, mutta nyt on vaan luotu uudet hahmot siihen ja uudet kiinnostavat kuviot, mutta jollakin tavalla siellä on hyvin vahva tämmöinen Melentiev-ote edelleen. Joo, täytyy sanoa, että varmaan näin on, että hyvin samantyylinen. Sitten mä mietin sitä, että kun tässä venäläisessä pelissäkin on käytännössä 2 naispäähenkilöä ja niissä aiemmissa myöskin on vähän enemmänkin ehkä päähenkilöitä, mutta 2 naispäähenkilön varaan aika pitkälle ne aikaisemmatkin rakentuu. Niin mietin sitä samaa, että tämä on hyvin samantyylinen ja sitten se, että ehkä se kirjoitustyyli on, kun mä aikanaan ennen kuin ensimmäistäkään kirjaa julkaisin, niin silloin mietin, kun paljon luin niin kuin tavallaan aiheesta, mietin aina, että mikä on se tyyli, mikä on niin kirjailijan tyyli. Ja mä en millään meinannut ymmärtää sitä, mutta nyt mä tajuan, että kyllähän sen omassa tekstissäkin näkee, ja niin kuin säkin nyt sanoit, että se on se tietty tyyli ja tapa, miten tekstiä muodostaa ja ehkä käyttää lauseita ja jopa sanoja, niin sitä on niin kuin vaikea sitä muuttaa sitten. Joo, ja mielestäni se on ihan hallittua omaa tyyliä. Eli siinä on se semmoinen sakin pelaaja taituruus, mitä tiedän, että osaat sakkia pelata hyvin, niin se mun mielestä näkyy tässä näissä sun teoksissa, miten sä pyörittelet hahmoja ja miten sä rakennat niille mielenmaisemia. Ja sitten siellä on sellainen jonkinlainen rivien välistä luettava huumori, joku semmoinen ironinen taso aina olemassa sen jännitysjuonen ohessa, mitä voi myös seurata. Ja minä olen kyllä Paulan ja Ann-Marin suuri fani ollut, että olen näistä naishahmoistasi pitänyt ja sitten tässä kyllä löytyy ihan taas uusia hahmoja, joihin pystyi kiinnittymään, niin kuin tämä Laura Kask, niin tuli lähelle.
mennään sitten vähän tähän syntyprosessiin, eli kerro tästä teoksesta vähän lisää, eli onko tuo koomassa makaava mysteerimies, mikä teoksessa on hyvin mielenkiintoinen ja kutkuttava, niin onko se semmoinen alkukuva, mistä thrilleri on lähtenyt kehkeytymään? Joo, ja tästähän nyt voi tavallaan puhua tai avata, koska tämä on takakannessa ja kirjan esittelyssä, niin kuin varmaan katoitkin etukäteen, ettei tullut semmoista massiivista paljastusta. Joo, liikaa ei voida paljastaa. Joo, mutta tosiaan tämä on kirjan esittelyssäkin kerrottu. Niin itse asiassa niin semmoinen niin kuin erikoinen juttu, että tämä venäläinen peli alkoi siitä, että mä en etukäteen miettinyt ollenkaan, että minkälaisen tarinan ja minkälaisen juonen mä nyt tällä kertaa lähtisin kehittelemään. Ne aikaisemmat 3 kirjaa, niin niissä mä olin rakentanut ensin, saanut idean ja sitten rakentanut juonta, ja sitten siinä vaiheessa, kun oli tarkoitus aloittaa itse kirjoitusprosessi, niin sitten mietin, että mitenköhän mä sen aloittaisin. Niin kieltämättä tämä nyt meni ihan käänteisesti, eli niin mä mietin sitä, että mikä voisi olla, koska nyt mennään tässä dekkari, thrilleri, jännitysgenressä, että mikä voisi olla semmoinen tarinan ja kirjan aloitus, joka olisi kiinnostava, jännittävä ja tavallaan myöskin sitten tarpeeksi arvoituksellinen. Mutta se ei ollut tämä mysteerimies, jonka mä ensimmäisenä keksin, vaan se oli tämä, että pimeä varhainen aamu syksyllä, loppusyksy, kansallispuisto, drooni lentää nuotiopaikalle tai tämmöiselle yöpymispaikalle, ja sitten vaihdetaan niin kuin, ikään kuin näkökulmaa, kuvakulmaa, ja droonin vinkkelistä sitten katsotaan, kuinka drooni näkee siellä kaksi ammuttua miestä. Ja se oli semmoinen, mikä mä ensin kehitin, ja ajattelin, että okei, tää on hyvä, ja sitten piti miettiä, että no, mitä sen jälkeen tapahtuu. Eli sitten mä vasta rupesin miettimään, että mitä se tarina voisi olla. Ja tällä kertaa tää lähti tosiaan niin kuin näin päin. Joo, no tuo on ihan uskottava ajatus, koska se drooni on siinä hyvin keskeisessä alussa, just luo vahvasti tunnelmaa, ja mulle on tullut tuon teoksen luettua, niin just se, että ahaa, kun mä näen droonit, ahaa, taas tämmöistä venäläistä peliä taas liikkeellä, mutta onneksi ei niin pahoissa merkeissä kuin tässä teoksessa, niin se on aika vahva ikävä enne tässä. No joo, me tunnetaan Jaakon kanssa suhteellisen hyvin, koska me ollaan asuttu tuolla Ylöjärvellä naapureina jonkin aikaa, niin nyt haluaisin nostaa Jaakon muuta taustaa vähän esiin tähän, että paitsi että hän on kirjailija, niin hän on sosiaalityöntekijänä psykiatrian poliklinikalla, ja näissä dekkareissa siinäkin mielessä niin kuin on se tunnistettava selvästi psykologinen ote. Mitä ajattelet itse, että miten nämä 2 ammattia ruokkivat toisiaan, tai miten niiden yhdistäminen ylipäätään onnistuu? Joo, kyllä pitää paikkansa, että mun niin kun ammattitausta on sosiaalityöntekijä, 30 vuotta tullut jo täyteen, eli siitä jokainen voi päätellä, että en ole enää niin kun nuoren aikuisen iässä itse. Ja psykoosisairauksien poliklinikka on ollut nyt reilu 3 vuotta, vajaa 4 vuotta niin kun työmaa. Sitä ennen mä olin plus miinus 9 vuotta nuorten aikuisten poliklinikalla, jossa oli 18-25-vuotiaita. Ja silloin kun mä ensimmäisen kirjan julkaisin ja mä olin siellä nuorilla aikuisilla, niin kyllä mä silloin pohdin sitä, että okei, mä kirjoitan tämmöistä dekkari-juttua, missä murhataan tai on murhattu ihmisiä, että onko tämä nyt ihan niin kuin sopivaa, että mä kuitenkin teen nuorten aikuisten parissa töitä ja on niin kuin, edustan siellä niin kuin montaa asiaa. Mutta se on ollut mielenkiintoista, että matkan varrella, vuosien varrella sekä siellä poliklinikalla että tämä nykyinen poliklinikka, niin aina silloin tällöin joku asiakas ottaa esiin sen, että mä kirjoitan ja olen kirjailija ja myöskin muutama omainen, että ne kommentit on ollut ainoastaan niin kuin myönteisiä. Ja se, että mä koen kyllä sitä, että mä en voi näihin tarinoihin laittaa henkilöitä tai jotain sellaista sisältöä, jotka
olisi oikeastaan lähelläkään tätä mun työtä ja asiakkaita, koska jotenkin tuntuu, että täytyy siinä pitää välimatka, koska ylipäätään niin ihmisethän on niin vähintään löytävinään kirjoista, jos joku tuttava kirjoittaa, niin on vähintään löytävinään, että sä oot ottanut muuten mallia minusta sitten, niin se on vähän semmoinen asia, että siitä täytyy olla tarkka, että en varmasti laita niin tällaista psyykkisesti pitkäaikaissairastavaa varmasti mihinkään rooliin kirjoissa. Joo, luonnollisesti siinä ammattietiikka tulee vastaan, mutta varmasti siinä on ikään kuin, kun tekee työtä mielenterveysasioiden parissa, niin sitten siinä tulee kuitenkin sitä näkökulmaa siihen, niin kuin tavallaan, että osaa laajentaa sitä, mitä kaikkea niin kuin ihmisillä voi olla mielen päällä ja mitä kaikkea voi ihmisten elämään kuulua, monenlaisia ongelmia, mitkä ei näy päälle, niin sitten tavallaan jotain siitä semmoisesta mielen avaruudesta ehkä siirtyy myös sinne kirjoittamiseen ilman, että lähdetään mitään tapauskohtaisia juttuja pohtimaan. Mutta joo, miten sitten ihan käytännössä? Eli miten sä saat yhdistettyä se, että sä tuut raskaan työpäivän jälkeen kotiin, niin miten siinä sitten jaksetaan vielä kirjoittaa? Kerro siitä. Joo, eli määrittelit, että työni on raskasta. Jos tämmöinen kevennys nyt, joo. Se on kyllä aikamoinen, miten se nyt sanoisi, se on oma kuvionsa, että niin ehkä semmoinen mielikuva, kun ensimmäinen kirja oli tulossa ja sitten niin kun koitin hyväksyä sen, että okei, mä oon jollakin tavalla kirjailija varmaan nyt sitten, kun on tulossa tämmöinen ihan julkaistava teos, niin kyllähän siinä on sovittamista, eli päätyö vie tietyn ajan arkipäivistä ja sitten mä oon niin kuin se kirjailija sitten vapaa-aikana. Ja silloin kun kirjoitusprosessi on päällä, niin siinä mä oon niin kuin ajatellut sen niin, että se on vähän niin kuin olisi semmoinen urheilija. Eli mä en pysty siihen, että nyt mä tuun töistä ja on jotkut pakolliset kuviot ja no tossa mulla on puoli tuntia aikaa, mä voisin kirjoittaa eteenpäin. Se ei vaan onnistu, että kyllä mun täytyy olla semmoisessa tietynlaisessa virittyneessä, ikään kuin henkisessä tilassa, että mä pystyn tarttumaan siihen toimeen. Ja joskus sanonutkin sitä, että kun tämmöistä tarinaa ja kirjaa tekee ja kirjoittaa, niin se on niin kuin semmoinen maailma, johon astuu. Et siinä täytyy olla jatkuvasti siinä kirjoitusprosessivaiheessa semmoinen virittyneisyys, että pystyy tekemään sen niin kuin siirtymisen ja sitten jatkamaan sitä tarinaa sitten sen luomista ja kirjoittamista. Että mullahan toimii hyvänä siirtymävaiheena työmatkapyöräily, eli nyt taitaa olla 4. vai 5. talvi tämä talvi, mikä nyt on ilmeisesti vasta edessä, kun lumetkin lähti, niin se on kesäaikaan semmoinen 40-45 minuuttia se siirtymä ja talviaikaan kelistä riippuen tunti tai puolitoista tuntia, ja kun on koko päivän satanut lunta, niin joskus on joutunut taluttamaan kotiin sen 3 tuntia likistä. Silloin ei kirjoiteta sinä iltana, mutta se on hyvä semmoinen niin kuin siirtymä, se töistä kotiin välimatka sillä pyörällä, niin siinä myöskin tulee paljon ajatuksia siihen kirjaan liittyen, että moni idea syntyy työmatkapyöräilyn aikana. Kuulostaa hyvältä, ja oliko edes sähköpyörä? Kaikki kunnia kaikille sähköpyöräilijöille, joita on viimeisen 2 vuoden aikana tullut liikenteeseen todella paljon, mutta mä oon päättynyt, että mulla nyt näitä työvuosia joitakin vielä on, niin mä oon päättynyt, että mä pysyn tässä hassua, että me puhutaan pyöräilystä näin sähköpyöristä ja nyt mä puhun manuaalisesta pyörästä, eli pyörää, jota koko ajan poljetaan ja joka ei anna mitään anteeksi. Että en mä sähköpyörään aio siirtyy, vaikka se on selkeästi kyllä hyvä niin kuin väline työpaikan ja kodin. Joo, mä oon sitä samaa matkaa itse vetänyt sähköpyörän. Noin. Eiköhän me palata taas teoksen maailmaan. Eli tuossa venäläisessä pelissä on, niin kuin Jaakon noissa aiemmissa teoksissa Nortsa-sarjassa, niin on paljon henkilöitä ja myös kansainvälisiä yhteyksiä. Eli miten paljon sä teet taustatöitä, että näistä saat uskottavia? Millä tavoin niin kuin, varsinkin tämmöiset keskusrikospoliisit ja muut, niin saadaan niin kuin
saadaan vaikuttamaan ammattilaishahmoilta. Ja varsinkin just näe, että on vielä ne kansainväliset tahot, poliisit tekee yhteistyötä, niin mua kiinnostaa itseäni kovasti, että miten paljon sä oot oikeasti perehtynyt näihin. Eli pitäisi tunnustaa nyt tämä, joo. No ensinnäkin voisi aloittaa niin päin, että valitettavasti on ehkä hieman introvertti luonne ja semmoinen sosiaalinen verkosto on niukahko, eli olisi eduksi, että olisi tuttava piirissä tai ainakin niin kuin ikään kuin helposti niin kuin tavallaan saatavissa joltakin ammattilaiselta niin kuin tietoa ja vahvistettua. Että olisi hyvä, että tuntisi poliisin, mielellään keskusrikospoliisissa vähintään ja mielellään, no lääkäreitä omasta takaa löytyy töistä, mutta he on psykiatrian puolelta, että en ole sitten heitä töissä lähtenyt vaivaamaan tämmöisillä vapaa-ajan jutuilla. Et taustatyötä koitan tehdä tietenkin. Nykyaikana on internet, sitä kautta on mahdollisuus hankkia tietoa ja sitten mä hankin kirjallisuutta, että edelliseen kirjaan siihen liittyy diabetes ja löysin hyvän kirjan, jossa oli diabetekseen liittyviä rikoksia, että se oli semmoinen yksi lähde siihen, että sitä vaan koittaa sitten etsiä aktiivisesti niitä lähteitä ja sitä kautta sitten hankkii sitä tietoa. Kyllä, ja ainakin minulle ne menivät täydestä, että kyllä tuntuu siltä, että poliisit voisivat toimia juuri noin ja että Reykjavikia myöten, niin kuin, ehkä se on juuri tuollaista, olen itse ajatellut ja hämmästyin silloin, että Nortsa, että sitä ei, sä oot keksinyt sen, vaan se kun vaikutti ihan siltä, että tämmöinen hyvin voisi olla, tällainen niin kuin ikään kuin semmoisena järjestönä oikein, että tämmöisenä juttuna. No, mennään vielä lisäksi eli tähän näihin henkilöhahmoihin tarkemmin. Siellä on tosiaan monenlaista ja Tampereen keskusrikospoliisi erityisen paljon esillä. Mua jotenkin aina naurattaa nämä sun hahmot, niissä on jotain sellaista hauskaa ironiaa, minkälaisia tyyppejä. Siellä on esimerkiksi tämä Timo Lehto, jonka mielestä onnellisuus ei kuulu hänelle. Se on jollain lailla tosi synppis tyyppinä, että elämän asenteena, että voi ei, voisimmeko halata häntä. Ja sitten siellä on tää Luukkala, jolla on taas kanssa tämmöisen ammattilaispinnan alla niin tämmönen oma huumorintajunsa. Ja Matlock on omanlaisensa tyyppi, nimestä voi päätellä jo vähän. On Petina, jolla on sukujuuria Somaliasta tässä tuoreessa kirjassa hän keskeisestikin nousee esiin. Ja sitten oli tämä Laura Kask luonnollisesti, joka on tässä keskeisenä. Mitä haluat sanoa, miten nämä henkilöt ovat syntyneet, mistä ne ovat lähteneet, kun ne seikkailee ympäri Tamperetta ja sitten lähtee Viroonkin ja muuta? Mä koitan vastata tiivistyneesti, kun meidän salainen agentti eturivissä näytti, että meillä on pari minuuttia aikaa, niin ne hahmot sitten kun se tarina on jollakin tavalla lähtenyt niin kuin syntymään, että tiedän, että mikä on se rikos ja pääjuoni, niin sitten lähtee miettimään, että minkälaisia hahmoja siellä voisi olla ja minkälaisia poliiseja päähenkilöiksi mä laitan tai muuten, mitä ne päähenkilöt voisi olla, ei nyt välttämättä poliiseja. Ja se on varmaan semmoinen tietynlainen ideamylly, mistä ne syntyy, että varmaan sitten se oma elämänkokemus, mitä kaikkea elämässä on tullut vastaan ihmisiä, aikaisempien työkuvioiden, Kelan kuntoutusympyröiden kautta on tavannut valtava määrä ihmisiä. Ehkä se on joku semmoinen massa ihmisiä, joita on tavannut tai katsonut TV-sarjoja ynnä muuta lukenut, niin sieltä jostain sitten lähtee sitten muodostuu nämä eri hahmot ja tietenkin yrittää tehdä kiinnostavia ja vähän erilaisia niistä. Ja laitatte sähläämään Santalahteen ja muualle. Mistä nämä tamperelaiset paikat vielä? Kysymys, että mihin ne sijoitetaan täällä? Joo, mä oon töissä Tipotiellä ja työmatka aina menee siitä Santalahden ohi ja mun mielestä se on hieno paikka, kun siitä näkyy Haulitorni, Näsineolla. Valitettavasti Pyynikin torni ei näy, niin se on jotenkin kauhean kiinnostavaa se Santalahti, että oli pakko laittaa Timo Lehto asumaan sinne Santalahteen korkealle, että hän sitten näkee nämä pari tornia sieltä aina. Kyllä. No niin, mutta
nyt meille näytettiin aikamerkkiä, mutta ihan viimeinen kysymys, että miten venäläinen peli saa jatkoa? No lyhyesti venäläinen peli saa jatkoa, eli niin kyllä kustantajan kanssa on puhuttu, että tässä on sarjanainekset ja tulen myöskin sitten jatkamaan Notsa-sarjaa ja sitten kirjailija kollegan kanssa sovittiin ulostulo, eli niin on tämmöinen yhteiskirjaprojektikin tässä myöskin tällä hetkellä, eli tämmöinen myös dekkaristi Mika Hentunen, jonka kanssa me ollaan suunnittelemassa yhteiskirjaa, thrilleriä, jossa sitten olisi tämmöinen NATO-Suomi taustalla, että me sovittiin, että nyt tullaan kaapista ulos ja mä voisin nyt täällä sitten sanoa, että tämmöinenkin hanke on tässä. Eli kirjoitushommia on ilmeisesti edelleenkin tiedossa päätyön lisäksi. Vau, sitä me tietenkin toivommekin. Kaikki. Kiitos Jaakko Melentie, kiitos yleisö. Jaakon kanssa ehtii tässä ehkä vielä kysellä muutamia asioita ennen kuin hän kiirehtii pois. Ja sitten tuolta Enostonen osastolta niin käykää hän sitten ostamassa venäläistä peliä. Kiitos paljon. Kiitos. Ja mä oon sitä samaa matkaa itse vetänyt sähköpyörän. Noin. Eiköhän me palata taas teoksen maailmaan. Eli tuossa venäläisessä pelissä on, niin kuin Jaakon noissa aiemmissa teoksissa Notsa-sarjassa, niin on paljon henkilöitä ja myös kansainvälisiä yhteyksiä. Eli miten paljon sä teet taustatöitä, että näistä saat uskottavia? Millä tavoin niin kuin, varsinkin tämmöiset keskusrikospoliisit ja muut, niin saadaan vaikuttamaan ammattilaishahmoilta. Ja varsinkin just nämä, että on vielä ne kansainväliset tahot, poliisit tekee yhteistyötä, niin mua kiinnostaa itseäni kovasti, että miten paljon sä oot oikeasti perehtynyt näihin. Eli pitäisi tunnustaa nyt tämä, joo. No ensinnäkin voisi aloittaa niin päin, että valitettavasti on ehkä hieman introvertti luonne ja semmoinen sosiaalinen verkosto on niukahko, eli olisi eduksi, että olisi tuttavapiirissä tai ainakin niin kuin ikään kuin helposti niin kuin tavallaan saatavissa joltakin ammattilaiselta niin kuin tietoa ja vahvistettua. Että olisi hyvä, että tuntisi poliisin, mielellään keskusrikospoliisissa vähintään ja mielellään, no lääkäreitä omasta takaa löytyy töistä, mutta he on psykiatrian puolelta, että en ole sitten heitä töissä lähtenyt vaivaamaan tämmöisillä vapaa-ajan jutuilla. Et taustatyötä koitan tehdä tietenkin. Nykyaikana on internet, sitä kautta on mahdollisuus hankkia tietoa ja sitten mä hankin kirjallisuutta, että edelliseen kirjaan siihen liittyy diabetes ja löysin hyvän kirjan, jossa oli diabetekseen liittyviä rikoksia, että se oli semmoinen yksi lähde siihen, että sitä vaan koittaa sitten etsiä aktiivisesti niitä lähteitä ja sitä kautta sitten hankkii sitä tietoa. Kyllä, ja ainakin minulle ne menivät täydestä, että kyllä tuntuu siltä, että poliisit voisivat toimia juuri noin ja että Reykjavikia myöten niin ehkä se on juuri tuollaista, olen itse ajatellut ja hämmästyin silloin, että Notsa, että sitä ei, sä oot keksinyt sen, vaan se kun vaikutti ihan siltä, että tämmöinen hyvin voisi olla, tällainen niin kuin ikään kuin semmoisena järjestönä oikein, tämmöisenä juttuna. No, mennään vielä lisäksi eli tähän näihin henkilöhahmoihin tarkemmin. Siellä on tosiaan monenlaista ja Tampereen keskusrikospoliisi erityisen paljon esillä. Mua jotenkin aina naurattaa nämä sun hahmot, niissä on jotain sellaista hauskaa ironiaa, minkälaisia tyyppejä. Siellä on esimerkiksi tämä Timo Lehto, jonka mielestä onnellisuus ei kuulu hänelle. Se on jollain lailla tosi synppis tyyppinä, että elämän asenteena, että voi ei, voisimmeko halata häntä. Ja sitten siellä on tää Luukkala, jolla on taas kanssa tämmöisen ammattilaispinnan alla niin tämmönen oma huumorintajunsa. Ja Matlock on omanlaisensa tyyppi, nimestä voi päätellä jo vähän. On Petina, jolla on sukujuuria Somaliassa tässä tuoreessa kirjassa hän keskeisestikin nousee esiin. Ja sitten oli tämä Laura Kask luonnollisesti, joka on tässä keskeisenä.
mitä haluat sanoa, miten nämä henkilöt ovat syntyneet, mistä ne ovat lähteneet, kun ne seikkailee ympäri Tamperetta ja sitten lähtee Viroonkin ja muuta? Mä koitan vastata tiivistyneesti, kun meidän salainen agentti eturivissä näytti, että meillä on pari minuuttia aikaa niin ne hahmot sitten, kun se tarina on jollakin tavalla lähtenyt niin kuin syntymään, että tiedän, että mikä on se rikos ja pääjuoni, niin sitten lähtee miettimään, että minkälaisia hahmoja siellä voisi olla ja minkälaisia poliiseja päähenkilöiksi mä laitan tai muuten, mitä ne päähenkilöt voisi olla, ei nyt välttämättä poliiseja. Ja se on varmaan semmoinen tietynlainen ideamylly, mistä ne syntyy, että varmaan sitten se oma elämänkokemus, mitä kaikkea elämässä on tullut vastaan ihmisiä, aikaisempien työkuvioiden, Kelan kuntoutusympyröiden kautta on tavannut valtava määrä ihmisiä. Ehkä se on joku semmoinen massa ihmisiä, joita on tavannut tai katsonut TV-sarjoja ynnä muuta lukenut, niin sieltä jostain sitten lähtee sitten muodostuu nämä eri hahmot ja tietenkin yrittää tehdä kiinnostavia ja vähän erilaisia niistä. Ja laitatte sähläämään Santalahteen ja muualle. Mistä nämä tamperelaiset paikat vielä? Kysymys, että mihin ne sijoitetaan täällä? Joo, mä oon töissä Tipotiellä ja työmatka aina menee siitä Santalahden ohi ja mun mielestä on hieno paikka, kun siitä näkyy Haulitorni, Näsineolla. Valitettavasti Pyynikin torni ei näy, niin se on jotenkin kauhean kiinnostava se Santalahti, että oli pakko laittaa Timo Lehto asumaan sinne Santalahten korkealle, että hän sitten näkee nämä pari tornia sieltä aina. Kyllä. No niin, mutta nyt meille näytettiin aikamerkkiä, mutta ihan viimeinen kysymys, että miten venäläinen peli saa jatkoa? No lyhyesti venäläinen peli saa jatkoa, eli niin kyllä kustantajan kanssa on puhuttu, että tässä on sarjanainekset ja tulen myöskin sitten jatkamaan Notsa-sarjaa ja sitten kirjailija kollegan kanssa sovittiin ulostulo, eli niin on tämmöinen yhteiskirjaprojektikin tässä myöskin tällä hetkellä, eli tämmöinen dekkaristi Mika Hentunen, jonka kanssa me ollaan suunnittelemassa yhteiskirjaa, thrilleriä, jossa sitten olisi tämmöinen NATO-suunni taustalla, että me sovittiin, että nyt tullaan kaapista ulos ja mä voisin nyt täällä sitten sanoa, että tämmöinenkin hanke on tässä. Eli kirjoitushommia on ilmeisesti edelleenkin tiedossa päätyön lisäksi. Vau, sitä me tietenkin toivommekin. Kaikki. Kiitos Jaakko Melentie, kiitos yleisö. Jaakon kanssa ehtii tässä ehkä vielä kysellä muutamia asioita ennen kuin hän kiirehtii pois ja sitten tuolta Enostonen osastolta niin käykää hän sitten ostamassa venäläistä peliä. Kiitos paljon. Kiitos.